No niin, tervetuloa mukaan massikka 61 pelivideoiden pariin jälleen, ja äsken kuvattiin Varmiston 17 Soraharju kolmasosa, ja nyt kuvataan sitten Varmiston 17 Savo-Karjala kolmasosa, ja nyt FS17 videota ei vähän aikaa tulekaan taas, sitten kuvataan jotain muita täältä Steamistä. Mutta nyt kuvataan vielä tästä tämä Savo-Karjala kolmas osa tästä videosta. En tiedä missä järjestyksessä nämä tulee, niin kuin sanottu, niin aikaisemmin sanoin tuossa, että nämä saattaa tulla ihan eri järjestyksessä, mitä numerot oikea tarkoittavat. Niin teen sitä, mikä aina mielenkiintoisia tuntuu julkaista, niin sen mukaan vähän laittelen näitä sitten. Mukaan tämä muuten mikä tilanne. Niin, Savo-Karjala. Savo-Karjala, 2 tuntia pelattu aikaisemmin, okei. Mitähän täällä on? Tuleeko siihen mitään? Saaksipä sen Lähteekö se heti? Ei lähtenyt heti peli. Hyvä. Pannaan jotain tännekin, ettei ihan nolla. Joo. Mä en tiedä, jaksaanko mä noita raktoreita nyt niin paljon laittaa tänne, kun... Mikähän toi edes olisi? Mä en tiedä muuten, mikälaisia ne... En tiedä, millaisia ne on ne. Tossa on se kirves. Nyt vasta näin ekan kerran sen kirveen. Ehkä se on koko ajan ollut tossa, mutta mä en vaan huomannut sitä aikaisin. Se olisi tommoisen tommonen vähän niinku Keslan kuormaaja. Olisiko toi hyvä tommonen kuormaaja? En tiedä, otetaan huvikseen se siitä, vaikka mä tiedän jaksan, kun mä sit ostaa. Popcuttikin olisi. Otetaan Popcut. En tiedä, että täällä Savo-Karjalassa mitään ostaa, mutta pannaan nyt huvikseen niitä tänne. Mitähän tää muut olis? Kompassi, otetaan kompassi tohon. Se voi tulla käyttöön. Voikohan tää muuten niitä heinäpaalaimia? Tää on leveä paalain, semmonen 3. En mä tiedä mitä tää Savo-Karjala sen teen, kun mä en muista yhtään. Mä en muista yhtään mitä mä oon tää tehnyt. En mitään muista. Missähän se on muuten se pöyhin? Kronen pöyhin. Tossa on toi leveä pöyhi. Otetaan semmonen. Ei kun rahat riitä noihin, mutta... Pernevarsin kyntappi. Mitähän mä ottaisin? Jaa, pitäisikö mun lähteä pelaamaan? No, mennäänkö pelaamaan tota? No joo, mennään vaikka tuossa vaihde rakennus vielä mukaan. Mennään ne mukaan. Jaha, Savo-Karjala,
katsotaan mitä tuleman pitää. Paljon meni aikaa tehdä? 6 minuuttia. No ei meni paljon kuin viimeksi. Mikäs monttu toi oli? No katsotaan mitä tulee. Tunnin video. Savo Karjala. Kolmasosa. Ja tota... viimeinen F17 pelissä. Tuossa on tota... toi maassikko kuvaa luontoon video, niin sitä mä en nyt tota... mä en tota julkaise sitä. Talo. Mä en muista kyllä yhtään mitään tästä nyt. Täällä on tämmösiä. Missä ne pellot? Hamo on tää kylvöt menossa. Okei. Okay. Onks tää semmonen, missä tekee olkeen? Miten se olkeen, jos se... tai sit ei tee. No joo, en mä taksaskaan kyllä ihan oikeesti. Ja mä jaksas oikeesti. Mä en tiedä, missä mä oon. Mikälä kartta tässä on? Aa, tässä on parempi kartta kuin siinä edellisessä. Paljon tää Savo-Karjalan kartta on kuin kieltämättä parempi. On paljon teitä menee. Iso mappi ilmeisesti koko alueen mappi. Tässä on tekijä nähnyt vaivaa. Koko kylän se varmaan ottanut tänne. No niin, puiräs tämä ajaa tuolla toinen pelto takana. Tässä on paljon hommaa. Tätä ei varmaan voi automatisoida tuolta. Mutava lammikoit. Mitä noja? Olisi kiva, kun niihin saisi ajaa maa täytettä. Olisi joku maanottopaikka ja sinne sitten saisi täyttää noja tuommoiset montut. Se olisi kans kiva, kun ojii voisi laittaa noita... olisi kaivuri, voisi kaivaa ojia auki ja... sitten olisi semmonen, että olisi tota... noita rumpuputkia voisi laittaa ojiin, että teitä tehdä ojiin. Se olisi siistiä. Tai kaivaa vaikka joku valtaoja, pystyisi olla iso kaivuri kaivaa ja siistiä. Tonne vitsis ajaa kyllä tonne. Tonne varmaan ei ole terveellistä ajaa tonne. Toi varmaan joku vesilammikko. Ei, mä tiedän. Mun pakko mennä kattomaan. Kauhee pöly. Ois tää semmonen mutavelli. Yy, mä menin tänne. Tää mikä syvää. Mä tähän uppo. Mitä niin syvää ollutkaan, kun mä luulin. Ne puu kasvukkeen kasvaa tossa. Eikä siinä vaan pystyykö? Tiedä. Niin kuin näette, koska katsoo nyt... tässä kun katsoo tuota vettä, niin kyllä se näyttää vajoavan tuonne veden sekaan toi puimori. Ehkä tuon pystyisi kyntämään tuosta ympäriltä. Ehkä. Joo, en tiedä. Aika paljon viljapeltoja tuo päin. Haluaisi vähän peruskorjaa näitä ja voisi vetää vähän reunemmasti kyntää. Toivolla syvempi monttu tuolla. Ja oikein automatisoida, kun tää on tuolla tuollainen mutavelli paikka keskellä lampeen.
siis pelto. Tämä toinen pelto on paremman näköinen. Siellä ei ole mutaveljiä. Missä mä tähän tulin? Lähetään tänne nyt. Mitähän tää on? Vähän on märkää. Puimuri meni veteen. Asia, että saadaan puitua tää reunan vilja tästä pois. Aika jännä. Jännän näköinen mappi. Tää on enää pois täältä. Tosi rikkaruohokki. Mitähän pajukkoa tuolla? Meni vaan pajukon sisältä puimuri. Oikeassa elämässä tosta kun voi ajaa, niin nyt noin menisi katki. Tää on jännä, kun tässä meni katki. Tää on aika määrän näköinen paikka. Ai, nyt ei hyvältä näytä. Mä meinaan, että on kylmä. Tosta vaan meinaisin mennä. Ai, kun on vähän jännä, kun voi puida vesilammikosta. Vähän märkää viljaa. Mä ainakin puin noin tommoset paikat pois. Tää puimuri oikeassa elämässä ei kyllä tosta olisi saanut viljaa pois. Koska se puimurin sisällä, kun se olisi vettynyt, niin se olisi kaikki vilja. Tai jos on niin kuuma tää puimuri, että... Niin, saatiinhan me sieltä aika paljon. Aika paljon pois tosta. Tosta puitua. Alkaa näyttää vähän siltä, että jos löytää jostain peräkärry tänne meidän pellolle, että missäs me ollaan muuten? Aha, me ollaan tuolla. Mistä, millähän tänne pääsee? Mistähän mä tänne tullut? En tiedä, pitääkö tää edes paikkaansa tää pelto. No, täytyy miettiä, mistä tänne sitten tulee. Miten tää vilkkuu toi? Laitoin vilkkuvahingossa päälle. Tuo on kohta viljat täynnä. Tässä oli tää peräkärry. Tuo on joku auto. Tuolla on joku lammikko kans. Nyt automaatti, täytyy vaan käsiohjaukseen varmaan mennä, kun täällä on nyt lammikoit. Ai. No niin, nyt pitäisi löytää sitten sitä peräkärry. Jaha, missähän on peräkärry?
suorakylvökone. Ja niin kun mä tein tommosen hallin itselle, niitä mä muistankin. Onko mulla peräkärryä? Löytyykö mulla peräkärry? On mulla jossain peräkärry. Missä se on? Jaa. Niin. Tätä voi tehdä näin. Missä mun peräkärry on? Jos jälkeen. Missä mun peräkärry on? Olisiko se tos jostain? Ei se täälläkään oo. Eikö se oo tuollakaan? No jossain, tässä jossain se täytyy olla lähistöä. Mä en ymmärrä, mihin mä oon peräkärryni unohtanut. Mulla on vihreä kärry jossain. Mä en yhtään muista, mihin mä oon jättänyt sen. Ei oo tuollakaan. Jossain se täytyy olla. Lähetä etsimään. Mä en kyllä ihan oikeesti nyt tiedä missä se on. Nyt mun kattoo tossa kuitenkin tosta. Mä en tiedä mitä. Näin mä pystyn kattomaan. Ei näistä pyyppää. No. Missä se on? Missä se on? Mitä? Missä tää on? Mut, missä sitä? En mä ymmärrä. Missä se on? Tää jossain. Tuolla. Ei. Se on kadonnut. Mä en tiedä missä se on. Mun on pakko varmaan resetoida se. Missä se on? Resetois se. Okei. Okay. Missä se resetoi? Missähän se oli? Missä se nyt on? Tuonne pellon keskellä syveisi. Puut. Se sitten pellon keskellä. Missä se on sitten? Uimari on tuo ja se on nyt tuo. Et voi olla tosissaan. Millä mä löydän sen?
Se on jossain viljapellon keskellä. Mä en itseä tiedä missä päin mä olen. Mistä mä löydän sen? Oikein suunta on kyllä tää. Miten mä löydän tonne? Lähetään tänne päin. Tänne päin lähdetään. Lähestytään sit kohtaa, missä se on. Mistä mä pääsen tonne? Tos meneekö tässä joku tie tonne? Se on saa tuolla se pelto, mutta millä mä pääsen sinne? Meneekö tää nyt joku tie sinne? Vieläkään on löytynyt mitään tietä. Mistä mä pääsisin sinne? Laitetaan tuonne päähän asti ja katsotaan mistä täytyy. Miten mä pääsen tonne? Ei oo mikään helppo homma. Mä oon tänne vielä junaa pääsee. Miten mä pääsen sinne, kun se on niinku... Mä oon sitten täällä toiseen puoleen. Hetkinen. Hitsi. Olikohan se tuolla toiseen puoleen? Se on mennä takaisin. Se onkin tuolla toiseen puoleen. Mennään takaisin. Onko se tuolla puoleen? Voisin tietysti katsoa sen näin, että jos mä... Joo, katso, se on siellä puoleen. Siellä menee tuo tie. Voi mua, voi mua. Pääsen sitä jostain. Se onkin tuolla toiseen puoleen sen takia. Tästä ei voi pääse. Jotain, siitä ei pääse sinne, siinä on kai, sitten tuolla. Tuollahan se näkyykin pellon keskellä. Hei, tuoltahan menee tie. Voi, mä oon tyhmä. Mä luulen, että se on toisen puolella. Tuollahan se on, mä olin silloin aikaisemmin. Mun pitäis paalaa toi pelto. Tästä mä pääsen sinne. Tuolla se pelto, mikä kyyli. Tää ei oo se pelto, missä mä äsken olin puimassa. Tänne joku majoo se. Tuolla on mun peräkärry. Onko siellä vielä viljat sisään? Oho! Se on säilyttänyt viljansa. No niin, nyt me päästään puimaan. No niin, nythän me löydettiin peräkärry. Mä en tiedä mihin mä sen olin hukkannut, kun ei sit näkynyt missä. Me pitäis löytää takaisin jostain täältä. Niin, tää olis nyt olkee, en mä jaksa sen kerään. Ja se vilja... Mä en tiedä, onko se vihnää se... Toinen. Ja tänne. Ja
Joo. Mäki. Hyvä katto. Joo. Se on uimari. Se on tää päin. Jossain ihan muuaa. Ei jäi. Ei päässy siitä yli. Vähän vaikeuksia tässä ajamisessa. Ei ollut täällä puivuori. Ei päässy tää kautta sinne. Ei sinne. Kyllä pääsen tonne. Vaikea paikka. Pelto oli tää jossain ihan muualla. Missä se pelto on? Missä mun puivori on? Tuo puoleen. Miten mä tonne pääsen? Hei, tää pääse sinne. Minä pääsen tuonne puimurimaan. Tuo on vaikeeta. Mistä se ei täältäkään pääse? En mä pääse sinne. No voi hitsi, mä tuolta olisin päässyt. Laitetaan tää ympäri sitten kuitenkin. Ei sitten! Ei sitten! Väärä suu paikka. Eksyttiin tänne, mennään takaisin. Tämmöstä se on, kun vieras paikas ollaan täällä. Noi, vedetään tästä mäki ylös. Kukku on vaikeeta. Sitten huomataan, että ei tää video olikin tuota vääränlaista. Vaikeeta. Hieno mappihan tää Savo-Karjala on kyllä. Tää parempi mappi kuin se Sorahalja. Jos niinku sen ulkonäöstä on pah. Katsokaa, tää on näyttävän näköinen mappi. Niinpä mä nyt menen tonne. Mä oon kyllä tajunnut, että se olisi pitänyt täältä mennä sinne. Nyt mä vasta leikkasin se. Onko se tossa tuollainen tie? Tossa mä pääsen sinne. Tuolla on puivori. No joo,
Mennäänpä sitten tästä näin. Toivotaan, että tää on vehnää kanssa. Ik. Kohta se nähdään, onko tää vehnää tää pelto, onko tää jotain muuta. Ole vehnää. No eihän se ollut vehnää. Tää on vaan ruista. Hitsi sentää. No, ei voi mitään. No ei voi mitään, se on varmaan sitten täällä perillä piljaa. Mitä mä nyt tehdään? Täytyy mä vielä kotiin joku siiloo tyhjentää tää sinne. Ei toi koti kaukana kyllä. Käydään tyhjentämässä kun siiloo tää vilja. Panna tää vilja ja haetaan, että sitten tullaan tyhjää kärry takaisin. Se on kaikki edullisen tapa. Olisiko se koti täälläpäin? Sanottaa noin kiviljet pellot puuja. What? Missäs mun viljapelto? Hetkinen. Barni. Täällä on joku vilja. Täällä on joku viljasiilo. Laittaa mihinkään viljaa. Nyt mä laitan sen barnin. Tää ei ole viljapaikka. Lannoset ei. Mä laitan tän sinne puto. Miks mä ajan tän viljan? Tän vaakasiilo on vahva. Mikähän toi jo? Mikähän nyt parniit näytä? Tuo on joku kippauspaikka jossain on. Tää kippaa. Täällä on kippaus. Mä ajattelin sitä ihan tosissaan. Onks joku ihan tosissaan, että tänne pitäis muta mellin sisään. Tähänkö pitäis vilja kippaa tähän mutaa? Oho, saisinko mä jostain siiloon ostettua? Tähän pystyy ostamaan viljasiiloa jossain. Ostaa mitään viljasiiloa. On täällä siilorakennuksia. Se voi rahaa tehdä niitä. Hold. Worship. Mitä noin? Kaksi viisi tonnia. Tämmönen viljasiilo.
saa tommoseen. Okei, mutta ei ole rahaa. 300 tonnille 1000 litraa mahtus. Siinä olisi vilja siilo. Ainoa, että ei ole rahaa ostaa sitä. Onks nää vilja siiloja? Ei. Ei. Mikähän toi olisi? Mitä ihme taulua noin jo? En tiedä. No en tiedä, siinä olisi kuitenkin ollut viljasiilo. Tossa on viljasiilo. Tohon saa laittaa. Saisiko sen tähän kipattua? Siihen saisi kippaa. 25 tonnia. Pystyykö me myymään mitään, kun meillä ei ole rahaa? Ne voitaisiin tietysti... No, suora kylvä koneen, kun myisi pois, niin... Siitä saisi rahaa. Ei ole kai vaihtoehtoja. Myydään tuo suora kylvä kone pois ja saadaan me näissä videoissa varmaan se raha takaisin. Jes, ei ole vaihtoehtoja. Me täytyy saada tommonen viljasiilo ostettua. Ostetaan semmonen. Mihin tän saa laitettua? No niin, mites päin tää menee? Mites tää kääntyy? Mies mä saan käännettyä tota? Ei. No ihan samahan se tietysti on, jos sä olisit näin kiipää vaikka tässä. Ok, siin. No niin, mikäs sen, missä se sitten on? Meidän... Hieno viljasiilo. Ihan hyvähän tästä tuli. Munkahan onnistuukaan tää kippaaminen tänne. Onnistuhan tää. Ei. Oikein hyvin meni. No niin, nyt meillä on tuollainen viljasiilo. Mites paljon tätä näyttää sitten? Jos mä ajan tän tähän alle, niin... Kyllä, vehnää on. No 300 000 mahtuu. Oikein hyvä. Kyllä. Oikein hyvä juttu. Nyt meillä on tämmönen kunnon viljasiilo. Ostettiin tommonen 300 tonnin viljasiiloja. Nyt meidän täytyy saveta tää peli. Nyt meillä on ainakin oma viljasiilo. Nyt on mikä se on ajalle. Nyt voidaan lähteä. Nyt meillä on tommonen hyvä varasto täällä. Tää oli ainoa vaihtoehto, kun ei tässä oikein ollut semmoista. Siinä on joku muka, siinä saa kipata, mutta eihän siinä ollut mitään mihinkä kipata. Nyt on. Nyt voidaan lähteä puimaan niitä viljoja. Oliko ne täällä vai missä ne on? Sinne. No täällä eteenpäin varmaan. Täällä ne oli. Äsken mentiin ohi varmaan. Tästä me päästiin tänne. Tää ruista, tai mitä tää on. No nyt meillä on tyhjä kärry. 20 minuuttia aikaa. No niin, nythän tämä homma alkoi sujumaan. Saadaan vielä tonne viljat, aina tuon oma siilo tuon, niin sen
Se on hyvä homma. No nyt mahtuu. Nyt voi jättää sen siihen ja... No niin, nythän tää alkoi homma taas sujumaan. Vähän näytti huonolta, se äsken, että mitä tehdään. Joo, hyvä. No niin, pannaas toi tonne ja... Toi tonne. No niin, nyt taas voi puira. Hyvä homma. Se on vähän mitä mä teen, mitä... Ei täällä ole mitään siiloa. Toh. Onneksi oli semmonen modi käytös, tommonen aika edullinen modi, että mulla ei ole nyt vaan rahaa ostaa sitä kylvökonetta takaisin, mutta ei tää oikein. Kyllä näin video pysty sen sitten ostamaan takaisin, sitten kun on puinut viljat. Koskaan nää videot on puitu. On niin paljonkin näitä videoja. Paljon videoja täällä. On aika tehokas. Puidaan nyt nää kotilähipellot ensiksi tästä. Nää vaikka tosta tonne päin tänne. Joo. Aikaa on vielä 17 minuuttia tässä. Tästä ei ole suora kylvökone, tai sitten täytyy kyntää tuosta vielä reunasta vähän isontaa näitä peltoja tästä. Et heinikkoa tai mitä pusikkoa tästä pois. Joo. Näin on. Toi seuraava toi massikakuvan luontoon video, niin sen mä kuvaan sitten tässä joudan, mutta... Metsähommia vitsi lähteä tekemään, kun siellä on varmaan noissa metsissä nyt toi ampiaispesiä tuolla kaikista noissa tommosissa puu... ryteiköis, missä vitti sinne mennä kyllä. Kaatuneet se puitten alla kivolla on piaspesiä. Se ei ole järkeä, oikein järkevää nyt mennä sinne. Taisiko tämän muuten puitua siltä vasta, jos tästä menisi vaikka tonne ja sitten kone vaikka kääntyisi tuolla. Ainakin vähän aikaa voisi mennä silleen suoraan. Tää on aika leveä tonne päin. Kokeillaan menisikö se automaattiohjauksena. Tosta kohdi vaikka. Tosta kohdi. Se on automaatti saa hoitaa välillä tätä hommaa. Ja vähän kädet väsyy tosta. Ei tarvitse tehdä itse mitään, kun se pui tässä. Automaattimies pui nyt siinä vähän aikaa. Työläinen saa tehdä tätä hommaa. Se vie niin paljon aikaa. Mutta kun tuo lammikko lähenee, niin on just katto pois. Katsotaan miten se kääntyy tässä.
jännä kuinka se, eikö nyt se ei mennyt video fyyriin, se mahtuu sen kääntymään sen. Ei me pusikkoa vai? Hyy mahto kääntymään. Onko se vielä kertaalleen tulla tänne päin sitten, niin... Se joku vesi ihan... Ihan tolleen. Vähän nopeampi, kun ei tarvitse koko ajan itseäni painella tota. Siinäkin vähän rasittuu toi käsi. Nyt se vielä kääntää kerran ja sitten se. Sitten voi tähän itseäni. Seuraavan, kun se menee varmaan veteen nyt tuolla. Katsotaan, mitä tapahtuu. Näkee, että se on aika iso lammikko. Ehkä se mahtuu siitä menemään. Tai sitten se on jossain vesimontus. Oi, pikkusen menee montus. Mitähän se tapahtuu, jos se antais mennä tosta vaan? Menisikö se tota tuolla montus vai mitä tapahtuu, jos mä annan mennä sen tossa? Sitten joku kauhea monttu, niin ei taida olla hyvä idea. Ei taida olla hyvä idea tää. Koska mä en voi tietää, kuinka syvä toi jo. Jos on joku ikävä juttu siellä, niin pohjalla, niin saattaa vaan varman päällä. Hakee vaan tästä. Ai, kun nyt on vähän vaikea paikka. Miten mä saan noin viljat tuota? Tää on kyllä... No ei tää nyt niin syvää oo. Oikeassa elämässä ei varmaan tälleen voisi tehdä. Mutavellia tää puiraa. Tää on poimuri. Tää on hyvät puhdistussysteemi, kun voi viljaa puida vaikka veden sisään. Tää on riisipuimuri. Puidaan nyt tästä. Oikeassa elämässä tää ei onnistuis. Tää on mutavellin sisällä. Tää onkin modi, niin tää varmaan sen takia onnistuu. Noin, saada toi. Tuolta pois. No niin, päästään vähän niinku... Vähän hulppeen näkös, aika syvältä meni. Voisit tiedä koskaan, kuinka syvä monttu siellä on. No niin, mites tää tapahtuu? Niin, mennään taas toiseen suuntaan.
Otetaan vähän ylös tätä puimaria. Pöytä vähän ylös tolleen. Tää ei nousta yhtään ylemmäs. Minkälaista automaatia väliin tähän suuntaan. Noin, lähdetään takaisin päin. Kohta on täynnä. Se ihan täynnä on, niin otetaan se silti tosta. Tyhjennetään se tohon. Oi oi, 7 minuuttia aikaa. Joo, semmoista se on. Nyt se on melkein täynnä. Tästä ympäri ja tosta jatketaan. Näin. Tänne päin. Noin, ja sitten mennään tonne päin. Näin.
Oi, siellä joku tommonen yksi tupsu. No, eipä se kai haittaa. Otetaan se kohta mukaan sit vielä. Noi, kyllä tää varmaan mahtuu tästä kääntymään. Mä sitten lopussa haen sen tupsun vielä sieltä. Meneekö mutavellistä? Mutavelli jää tiki. Älä nyt sinne me. Kattokaa hullu. Ajo sinne vetee. Maavara riitti. Riitti maavara. Aika hyvä kone. Tää on toi tupsu. Täytyy hakea se pois vielä sieltä. Joo. Vaihdetaan peltoa. Tää on varmaan tätä ohraa. Ohraa se oli. Oi. 3 minuuttia aikaa. Saadaan tää ehkä tää lohko puitua ja seuraava lohko ei paljon puida. Tänään. Viedään tää seuraavalle lohkolle, mikäs päin me mennään sitten. Tonne päin varmaan. Lohkoja on niin paljon, saatais nää viljat puitua täältä. Toisen tupsu. Joo, se aiheuttaa tommosin keltaisen. Joo. 2 minuuttia aikaa. Meni sen verran aikaa tuossa peräkärryn etsimisestä. Onnes koti on lähellä nyt ja nyt meillä on siellä hyvä siilo, niin mistä saadaan näin viljat. Laitetaan toi tupsu vielä tuolla pois, mikä jäi sinne. Toivottavasti tää mahtuu tää viili tähän kärryyn. Hyvä. No niin, lähdetään sitten seuraavalle pellolle, tohon viereiselle pellolle puimaan tuon peltootusta. Vähän kiire, koska meillä on minuutti aikaa päästä tuon pellolle. Mennäänpä tonne puu, palautetaan ton puiminen, katsotaan onko tää vehnää vai ohraa. Tää oli vehnää. Vai semmoista. Pääsee se tosta läpi sitten tonne seuraavalle pellolle. Kato, siitä pääsee tonne. Aika loppu, mutta meidän täytyy vielä siiloon. Mä vien viljat vielä siiloon tuohon kärrystä. Tässä pääsee muuten tonne seuraavalle pellolle sitten tarvittaessa. Tonne. Joo, tämmöstä se on. Tavaa tää vaikka tähän, niin. Tää viedään vielä kotiin. Siilolle.
Joo, 2 minuuttia aikaa ajaa tää siilolle. Ja takapellollekin vielä sitten. Noin, saadaan viljat tonne. Viedään vielä tonne pellolle. Helpompi sitten puida seuraava kerran, kun tuota... Tää tämmönen siilo. Noi. Tämmönen ruuvi tommonen ja sitten se antaa meidän viljat sinne ja noi justiin. Oikein kätevä homma, niin me saadaan tuohon tuollainen siilo, niin voidaan laittaa sitä viljaa sitten 300 000 litraa. Onko se yhtä lajiketta yhteensä? En tiedä, mutta... No niin, tämä voi jättää tänne sitten, voidaan... jatkaa täältä myöhemmin. No niin, siinähän se voi olla. No niin, näihin näkymiin sitten voi lopetellaan tää peli tänne. Ja tää oli siis Savo Karjala 3. osa-video numero 1530. En tiedä koska tää julkaisen, mutta tämmönen on tämä video tänään täällä Savo-Karjalassa. No niin, Massikka 6 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.